che ora è acceso. Go left, we don't know each other. Can you just stay in your own space? I'm rich and fucking crazy. What? Stay old, or you catch each other. Anyone throwing out a used haven couch? Se oli vain kuva minifiguuripaikkauksessa. Tai jos aktioinen figuuri. Don't push me. Niin. Tämä näyttää vähän niin kuin Camp Crystal. Menee tuossa tää on siis niinku Jasonin tää
paikka, missä se elää. Oikeasti se on kyllä matchetta, mutta... Siis, jos Jason olisi olemassa, niin sen olisi pitänyt tulla täältä ulos. Mutta sen, se tapahtuu vain yhdessä modissa. Jasonin myyttiä ei periaatteessa ole, mutta siis tässä pelissä saa kuitenkin sen asusteen ja sen kuvan löytää sieltä kaupasta.